Heipä hei vaan kaikille ja oikein kivaa uutta viikkoa. Ja mä oon nyt teille kertomassa, mikä on tämän viikon Atomi Studio-ohjelmisto. No niin, meidän viikon starttaa 24.9. kello 18 Miro Kontio. Ja siellä on aiheena uskonnot ja ihmiskunnan salattu menneisyys. Onpas mystistä. Ja keskiviikkona 25.9. kello 18 on vieraana Mikael Kivivuori. Ja siellä on tämmöinen dramaattinen aihe kuin pelimaailman kohtalosta. Ja viikon sitten päättää 26.9. kello 18 Juha Korhonen. Ja siellä on aiheena Toimittajaliiton tavoitteet ja vapaa media. No niin, ja taas meillä on vieraana Atomi Studiossa hyviä vieraita ja hyviä aiheita. Ne vaan jatkuu. Jeps, mut kiitos sulle, kun katsoit tää ohjelmistovideon. Laita tää video jakoon ja toivottavasti nähdään sitten Atomi Studio live-lähetysten parissa. Siellä sä parhaiten saat esitettyä näille vieraille kysymyksiä ja omia ajatuksiakin. Jes, mut nähdään sitten Atomi Studiossa vai mitä? Hei hei!